25. Joo. Tuossa oli missä tänne. Ei tästä tuu niinku mitään. Pekka, onks nää joku hätä? Miten tää niinku hoidetaan? Tässä on niinku aikataulu ainakin ihan älyttömästi erilaisia. Mitä tehdään milloin? En mä pysy niinku yhtään kartalla. Meillä ei oo kuule mitään hätää, me pärjätään. Eikö se ole hätä se? Mä oon uusi aluekoordinaattori. Jaa! Mikä? No kato, Morjes. Hei, tervetuloa. No kiitos. Mitäs on Masarius teet täällä? No mä hoidan tän alueen rakentamisen tuolla työmaakopissa, vietän paljon aikaa ja tässä Iriaparkin toimistolla. Ne ei kuule päälle. Ai sä hoidat nää? Mä hoidan nää. Keskity sä tuohon hallintoon. No niin. Anna mulle ohjeita vaan, niin mä hoidan. Loistavaa. Hei, tervetuloa. Kiitos. No niin, iso helpotus. No niin, nyt meillä on ammattilainen tässä hommassa. Tää rupeaa niinku ja me ollaan rakentajien apuna. Me palvellaan teitä ja tehdään teidän rakentamisen mahdollisimman helpoksi. Tervetuloa rakentamaan. Tervetuloa messuun. Jees, nyt rupeaa homma hoituu. No niin, yes.